Joo, kiitos järjestäjille kutsusta tulla puhumaan tänne. Tässä on mun sidonnaisuudet. Tutkimusapurahoja ensisijaisesti on saanut. Miksi sitten ortopedi? Miksi sitten ortopedi kiinnittää huomiota tupakointiin? Mä olin just valmistunut ortopediksi ja olin ensimmäisessä työpaikassani töissä. Ja mun esimies oli huomannut, että hyvin usein sen murtumaosaston potilaita joudutti viemään tupakalle. Ja nimenomaan sellaisia potilaita, joilla oli pitkä kipsisaapas. Ja silloin pitkä kipsisaapas oli yleensä säärimurtuman vuoksi ja säärimurtuma hoidettiin nimenomaan sillä kipsihoidolla, eikä niitä alkuvaiheessa yleensä leikattu. Ja jos se murtuma ei ollut 4 kuukauden kuluessa luutunut, sitten ohjelmoitiin leikkaushoito ja se oli yleensä luunsiirtoleikkaus, millä edistettiin sitä luutumista, mutta ei kiinnitetty sitä murtumaa, jolloin piti laittaa se kipsi uudestaan. Ja potilas saattoi olla useamman kertaa sitten osastolla sen säärimurtuman vuoksi ennen kuin se sitten loppujen lopuksi luutui. Tein väitöskirjaa säärimurtumista ja mulla oli valmis suunnitelma siinä osatöistä, mutta sitten se ylilääkäri ehdotti, että tutkitaan, miten se, että mikä yhteys tässä on, että ne pitkän kipsisaappaan kanssa moni potilas joudutaan viemään tupakalle. Ja me katsottiin kirjallisuudesta ja siitä ei ollut yhtään ainutta julkaisua olemassa. Ja siinä väitöskirjassa niin jokainen haluaa, että siinä niin löydetään jotain sellaisia merkittäviä tilastollisia eroja ja jotain merkittäviä löydöksiä. Se näytti alusta lähtien, että siinä tulee niin isoja tilastollisia eroja ja ihan uusi ajatus, niin sitten mä muutin sitä väitöskirjan osatöitä niin, että tutkittiin sitten 135 peräkkäistä säärimurtumaa. Ja kävi ilmi, että niiden tupakoivien potilaiden säärimurtumien luutumisaika oli yli kuukautta pidempi. Ja tupakoivilla oli myös enemmän niitä säärimurtumia, että pienienergisen vamman aiheuttamia murtumia oli yli 4 kertaa niin paljon kuin tupakoimattomilla. Ja näytti myös, että heille jouduttiin useammin tekemään se luunsiirtoleikkaus. Sitten myöhemmin mä huomasin, että oli muitakin murtumia ja pehmytkudosvammoja tupakoivilla ja niiden komplikaatioita myöskin. Ja sitten sen jälkeen mä huomasin, että ortopedisten leikkausten komplikaatioita, varsinkin infektioita, on usein tupakoivilla potilailla. Ja kun kiertää ortopedian osastoa, niin jos potilas joutuu tulemaan uudestaan, esimerkiksi infektion takia tai että vaikka murtuman asento pettää, niin hyvin iso osa niistä potilaista, jotka joudutti ottaa uudestaan osastolle, oli tupakoivia. Sitten tuli tutkimustuloksia Ruotsista ja Tanskasta, että murtumien hoidon ja ortopedisten leikkausten tuloksia saadaan paremmiksi, jos pyritään vieroittamaan tupakoivat leikkauspotilaat tupakoinnista. Mä oon kerännyt sitä kirjallisuutta tupakoinnin ja tupakoinnin lopettamisen vaikutuksesta. T-
tupakointi heikentää elimistön immunologisia puolustusmekanismeja, vähentää hapen tarjontaa kudoksissa, huonontaa iho- ja haava-alueen verenkiertoa, huonontaa haavan paranemista, luukudoksen luutumista ja ommeltujen kirurgisten saumojen paranemista ja vaurioittaa verisuonten sisäseinää ja lisää tukostaipumusta. Edelleen huonontaa osteoplastien toimintaa, kalsiumin imeytymistä ja vaikuttaa alhaiseen D-vitamiinitasoon. Tupakoivilla on enemmän keuhkokomplikaatioita leikkauksen jälkeen ja noin 6-kertainen riski leikkaushaavan tulehduksiin tupakoimattomiin verrattuna. Tupakointi vaikuttaa hyvin epäedullisesti verisuonikirurgiassa. Ja esimerkiksi siinä hyvin vaarallisessa vatsa-aortan repeytymisessä, niin tupakointi selittää lähes puolet siitä riskistä. Sitten on todettu, että tupakoinnin lopettaminen parantaa selvästi tuloksia verisuonikirurgiassa ja myöskin sydänkirurgiassa. Ja myös tupakoivilla on hoidon tulos huonompi keuhkosyövän ja ruokatorven kirurgiassa. Sitten tupakoinnin lopettaminen parantaa tulosta sydän toimenpiteissä. Neurokirurgiaan tupakointi vaikuttaa myöskin. Neurokirurgiassa on enemmän komplikaatioita ja aivokasvainkirurgiassa korkeampi kuolleisuus. Ja se nimenomaan nopeuttaa aivoaneurysmien eli aivovaltimopullistumien kasvua. Ja ainakin aikaisemmin iäkkäillä ihmisillä, joilla oli aivovaltimopullistuma, niin joillain katsottiin, että ainoaksi hoidoksi riittää se, että lopettaa tupakoinnin ja sen jälkeen vaan seurataan. Plastiikkakirurgiassa on huomattavasti enemmän komplikaatioita tupakoivilla. Niiden plastiikkakirurgisten kielekkeiden kuolioita on joissain ryhmissä 5 kertaa niin usein kuin tupakoimattomilla. Ja sitten on todettu, että tupakoinnin lopettaminen ennen leikkausta vähentää komplikaatioiden riskiä. Urologiaan tupakointi vaikuttaa. Tupakoivilla on enemmän urologisia syöpiä ja hoidon tulos huonompi. Joidenkin tai useidenkin murtumien hoidon tulos on huonompi. Esimerkkinä kantaluun murtuman leikkaushoidossa tupakoivilla on noin 14-kertainen haavakomplikaation riski. Siinä kantaluun murtuman leikkaushoidossa niin se infektio ja haavakomplikaatio ei ole mitenkään kovin harvinaista ja ilmeisesti se tupakointi vaikuttaa nimenomaan sellaisissa tilanteissa, missä muutoinkin komplikaatioriski on korkea. Tupakoivilla on myöskin enemmän pehmytkudosvammoja ja vaikuttaa myöskin käsikirurgia. Sitten luun asennon korjausleikkauksissa, eli osteotomialeikkauksissa ja nivelluurutuksissa hoidon tulos on huonompi. Nilkkanivelen luurutuksessa tietyllä potilasryhmällä on 16-kertainen riski luutumattomuuteen. Lonkan ja polven tekonivelpotilailla
on noin 9-10 kertainen riski joutua uusintaleikkaukseen silloin, kun seuranta-aika on noin 4 vuotta. Jalkaterä-kirurgiassa tupakoiville hoidon tulos on myös huonompi. Sitten selkäoireita tupakoivilla on enemmän. Ja tupakoivilla selkäydin kanavan ahtaumapotilailla leikkauksen tulos on huonompi. Ja yhden tutkimuksen mukaan tupakoivat potilaat ei hyödy selkäydin kanavan ahtauman vuoksi tehdystä avaruusleikkauksesta verrattuna ei-leikkaukselliseen hoitoon eli kuntoutukseen ja lääkehoitoon, mutta sen sijaan tupakoimattomat potilaat hyötyvät. Paljon on puhuttu siitä lannerangan luurutusleikkauksesta metallikiinnitystä käyttäen ja tupakoimattomilla luutuminen ja töihinpaluu käy varmemmin. Myöskin tupakoivat selkäpotilaat kokee kovempaa kipua kuin muutoin samanlaiset tupakoimattomat selkäpotilaat. Ja lisäksi on todettu, että hoidon aikana tupakoinnin lopettaneet kokee hoidon lievittävän kipua enemmän kuin mitä tupakointia jatkavat kokevat. Sitten niistä tutkimuksista, missä oli pyritty vieroittamaan tupakoivia potilaita tupakoinnista, niin satunnastettiin leikkaushoitoa vaativia raajamurtumapotilaita tutkimusryhmää ja kontrolliryhmää. Ja siinä tutkimusryhmässä, kun potilas oli osastolla, niin murtuman hoidossa koulutettu sairaanhoitaja suunnitteli potilaan kanssa tupakoinnista vierotuksen. Ja potilasta kannustettiin lopettamaan tupakointia ja tarjottiin nikotiinikorvaushoitoa. Sairaanhoitaja soitti potilaalle kerran viikossa 6 viikon ajan ja kannusti olemaan tupakoimatta. Tai jos potilas ei ollut vielä lopettanut, niin kannusti lopettamaan. Ja kontrolliryhmän potilaille vaan sanottiin ylimalkaisesti, että kannattaa lopettaa tupakointi. Tällä vierotusohjelmalla komplikaatioiden määrä saatiin alle 1/2. Sitten lonkan ja polven tekonivelpotilailla tupakoinnista vierotusohjelma aloitettiin 6 viikkoa ennen leikkausta. Ja vierotusohjelmalla komplikaatioiden määrä saatiin noin 1/3. Sitten mitä tämä maksaa? Niin, tämä esimerkki voisi olla mistä sairaalasta tahansa, mutta minulla oli tiedossa kuinka paljon Päijät-Hämeen sairaanhoitopiirissä tai hyvinvointiyhtymässä tehtiin kesästä 2008 kesään 2009 leikkauksia ja kuinka paljon oli tulehduksia. Ja sitten tiedetään, että kuinka paljon tulehdusten määrä saadaan vähenemään tehokkaalla tupakoinnista vierotuksella. Ja sitten tiedetään, paljonko maksaa yhden tulehduksen hoito. Niin olisi säästetty teoreettisesti laskien tehokkaalla tupakoinnista vierotuksella yli 500 000 euroa vuodessa. Pelkästään sen vuoksi, että syvien tulehdusten määrä olisi vähentynyt. Ja sitten jos muutetaan se koko Suomen mittakaavaan, jos oletetaan tilanne muutoin samaksi, niin koko Suomessa olisi säästetty lähes 14 miljoonaa euroa. Ja tämä ongelma ei ole mitenkään ihan pieni, kun vuonna 2014 leikkaukseen jonotti Suomessa arviolta yli 40 000 tupakoivaa kirurgista potilasta. Ja THL:n tutkimuksen mukaan vuonna 2012 tupakoinnista aiheutui suomalaiselle yhteiskunnalle 1,5 miljardin euron haittakustannukset. Sitten toisaalta, jos ajatellaan, että sen
tupakoinnin korvaavaksi toiminnaksi pyritään saamaan liikuntaa, lisääntynyttä liikuntaa, niin saadaan tavallaan kaksinkertainen hyöty, kun vähäisen fyysisen aktiivisuuden ja liikkumattomuuden lasku suomalaiselle yhteiskunnalle on 3,2-7,5 miljardia euroa vuodessa. Pyritään siinä tupakoinnista vieroituksessa siihen, että potilas vieroitetaan tupakoinnista jo perusterveydenhuollossa ja vasta sen jälkeen tehdään lähetesairaalaa leikkausta varten. Ja jokaiselta potilaalta pitäisi kysyä se tupakointi ja kirjata se. Sitten pitää keskustella siitä tupakoinnista ja sen haitoista ja siitä, että haluaisiko potilas lopettaa. Ja sitten pyritään perustelemaan sille potilaalle, minkä vuoksi hänen kannattaisi just siinä tilanteessa lopettaa tupakointi. Että jos on vaikka tulossa tekonivelleikkaukseen, että tulehduksen riski saadaan paljon pienemmäksi ja uusintaleikkauksen riski pienemmäksi. Ja potilas tarvitsee kannustusta ja sitten jos hän edistyy siinä, vaikka vähentää tupakointia, pitää kiittää. Ja se on todella kunnioitettavaa. Se ei ole mikään ihan helppo juttu lopettaa tupakointia, jos on pitkään tupakoinut. Sitten potilas pitää ottaa kontrolliin. Ja jos on kova nikotiiniriippuvuus, niin mun käsityksen mukaan se viikon välein voisi olla ihan hyvä. Ja tärkeintä on siinä, että potilaan luottamus voitetaan siinä vastaanottotilanteessa. Ja ainakin mun kokemus on se, että se pitää olla kiireetön tilanne ja potilaan pitää saada myöskin esittää kysymyksiä siitä ja epäilyjä. Ja se on tietysti vaikeaa nykyään, kun sairaalassa pitää olla tehokas ja nopea. Sitten potilaalle määritän tarvittaessa ja yleensä on huomattavasti apua nikotiinikorvaustuotteista tai lääkkeistä. Ja sitten potilas ohjataan tarvittaessa tupakoinnista vierotusryhmään. Ja se on ilman muuta edullista, että ryhmässä on helpompi lopettaa. Siinä ryhmässä ne ryhmän jäsenet tukee toisiaan. Tai sitten helpottaa myöskin se, jos potilaan kumppani tai ystävä samanaikaisesti lopettaa tupakoinnin. Ja voidaan käyttää myös motivoivaa haastattelua ja potilaan arvoihin perustuvaa arvotyöskentelyä. Sitten jos potilas ei lopeta tupakointia, niin kaikki potilaat pitää hoitaa mahdollisimman hyvin. Ei voi suoraan rajata potilasta leikkaushoidon ulkopuolelle, mutta voidaan laskea yhteen komplikaatioiden riskitekijät, niin kuin vaikka sokeritauti ja se valtimokovettuman tauti joissain tapauksissa. Ja arvioidaan, mikä on keskimäärin leikkaushoidon tulos ja mikä on ei-leikkauksellisen eli konservatiivisen hoidon tulos. Ja jos tilanne voidaan hoitaa myöskin ilman leikkausta, niin sitten päätetään, että onko keskimäärin ottaen potilaan kannalta ja potilaan tilanteessa edullisempi hoitaa tilanne leikkauksella vai ilman leikkausta. Ja silloin, jos komplikaatioriskit on kovin korkeat ja
ei ole niin pakko hoitaa leikkauksella, niin sitten hoidetaan ilman leikkausta ja koitetaan uudestaan, sit jos potilas lopettaa tupakoinnin. Sitten kiireellisissä leikkauksissa niin tupakointi ei vaikuta, mutta sitten leikkauksen jälkeen tietysti suositellaan, että potilas lopettaa tupakoinnin. Kaiken kaikkiaan potilaat on hyvin vastaanottavaisia yleensä tupakonista vieroittamiseen silloin, kun hänestä tehdään lähetesairaalaa tai silloin, kun hän on sairaalassa käymässä poliklinikalla tai kun on osastolla. Ja ne potilaat, jotka on onnistunut lopettamaan tupakoinnin, ne on todella hyvin tyytyväisiä ja myös kiitollisia siitä annetusta vieroitushoidosta. Ja kaikille leikkauspotilaille voi suositella tupakoinnin lopettamista, koska komplikaatioriskit on pienemmät ja hoitotulokset on paremmat. Ja edullista on, että kerrotaan sille potilaalle, mitä se tupakointi vaikuttaa just hänen tilanteessaan. Ja potilasta ei kannata tuomita eikä arvostella, että ennemminkin kannattaa yrittää niin kuin sellaisella positiivisella asenteella ja kannattaa yrittää vahvistaa sen potilaan omaa yritystä luopua tupakoinnista. Hyvin moni potilas kuitenkin sanoo, että kyllä he haluaa päästä tästä tupakasta eroon, se on vaan ollut niin vaikeaa. Ja kun he on yrittänyt jättää tupakan pois, niin sitten on tullut niitä vieroitusoireita ja he ei ole kestänyt sitä. He tarvitsevat silloin paljon enemmän apua ja mahdollisesti lääkitystä siihen. Sitten potilaat tarvitsevat jonkun korvaavan toiminnan siihen tupakonnin lopettamiseen, esimerkiksi liikunta. Ja yleensä on niin, että potilaat ei oikein niin kuin ymmärrä sitä, että mitä ne lisääntyneet komplikaatioriskit tarkoittaa, että joissain tapauksissa niin kuin se, jos tulee vaikka paha tulehdus, niin se tilanne sitten leikkauksen jälkeen, jos tulee joku paha komplikaatio, niin se on paljon huonompi kuin mitä oli ennen leikkausta. Ja tämän jos saa jotenkin potilaille niin kuin sillä tavalla positiivisella tavalla kerrottua, niin usein se vaikuttaa. Tupakonilla on iso taloudellinen merkitys, mutta siitä huolimatta se tupakonista vieroitus ei edelleenkään toteudu läheskään kaikkien potilaiden kohdalla. Kiitoksia. Tämä näyttää vihreitä. Joo, nyt jopa kuuluukin. Laita se taas. Niin nämä molemmat esitykset ainakin herätti minussa heti sen ajatuksen, että kun usein kuulee varsinkin maallikkoystäviensä kommentoivan, että kaikkihan tietää, miten vaarallista tupakointi on, että mitä te niin kuin terveydenhuollon ammattilaiset sitä jankutatte ihmisille, minkä ne muutenkin tietää ja moralisoitte ja niin edelleen, niin kyllä tässä nyt kuitenkin rohkaistuu huomaamaan, että oikealla tavalla esiteltynä näyttää olevan vaikutusta sillä, mitä ihmisille sanotaan, ja myöskin aivan selvästi se, että ei ihmiset varmaan sitten kuitenkaan tiedä, millä kaikilla tavoilla se tupakointi voi olla vaarallista. No niin, nyt olisi sitten kysymysten aika. Joo, mä huomasinkin, siellä on jo viestiseinällä on yksi kysymys, eli kuinka usein tulee eteen tilanteita, että tupakointi tulee esteeksi, ettei leikkausta kannata toteuttaa? Että onko se käytännössä usein vastaan tuleva tilanne? No,
esimerkiksi noissa selän luudutusleikkauksissa, jos ei ole niin sellaista pakottavaa tarvetta, niin silloin ei tehdä sitä leikkausta. Ja sitten jos ne kaiken kaikkiaan potilaan komplikaatioriskit on isot ja niin kuin se odotettavissa oleva tulos keskimäärin potilaan tilanteessa on huonompi kuin ilman leikkausta, niin silloin. Eli kyllä niitä tilanteita on, että joka tapauksessa niitä tilanteita on, että leikkausta ei kannata toteuttaa sitten. Ymmärtääkö potilas silloin sen yleensä, että kysymyksessä on siis hänen oma etunsa, että sitä ei kannata leikata, vai saattaako hänelle syntyä se käsitys, että häntä ei oteta nyt leikkaukseen, kun hän on surkea tupakoitsija? Se täytyy selittää. Kyllä ne ymmärtää sen. Potilaalle ei voi sanoa niin, että teitä ei leikata sen takia, että te tupakoitte. Niin ei voi sanoa potilaalle. Vaan pitää sanoa, että nyt otetaan huomioon nämä kaikki riskitekijät ja mikä on keskimääräinen tulos leikkauksella ja mikä on keskimääräinen tulos muilla hoidoilla, niin siihen perustuu se päätös. Nuuska kysymys vilahti täältä, mutta joku, mä en enää näe sitä tässä, mutta kuitenkin joku kysyi, että aiheuttaako ne nuuska, aiheuttaako se samat haitat leikkauspotilaalle kuin ihan röökin vetäminen? Sitä on tutkittu ja minun käsitys on se, että nuuska vaikuttaa kanssa hyvin epäedullisesti, mutta kaikkein pahinta on se perinteinen savuke. Siitä on muun muassa tutkittu, että niissä luun asennon korjausleikkauksissa niin yhden tutkimuksen mukaan se nuuska ei vaikuttaisi siihen, mutta se oli toisaalta pieni tutkimus ja ilmeisesti siinä ainakin niin perinteinen tupakka vaikuttaa pahemmin ja epäedullisemmin kuin nuuska. No, sitten tuolla kysytään, että onko tupakoinnin lopettamisen tukileikkauksen jälkeen järjestetty seuranta ja tuki? Ja tämä ehkä voisi laajentaa, jos mä nyt ymmärrän tämän kysymyksen oikein, niin siis kuinka systemaattista se ylipäänsä tämän kaltainen siihen tupakointiin huomion kiinnittäminen ja tämmöinen neuvonta on Suomen sairaaloissa? Että toteutuuko se? Se vaihtelee, että yliopistosairaaloissa on mun käsityksen mukaan paremmin järjestetty ja sitten vaihtelevasti, mutta siinä on varmaan kyllä parannettavaa kaikissa sairaaloissa. Joo, Markku Pärtinen. Joo, kiitos. Tässä on kuultu kaksi hienoa esitystä tupakoinnista ja toisaalta molemmissa mainittiin tämä nuuska ja nyt mä vähän tähän sivuuteen niin sanoisin, että nyt olisi korkea paikka ja itse asiassa hyvä tilanne lähteä THL:n selvittämään yhteistyössä eri tahojen kanssa, sanotaan ortopedin kanssa ja neuvolan kanssa, eroa tupakoinnin ja nuuskan välillä, koska nuuskan käyttö lisääntyy koko ajan. Eli kerätä ikään kuin sitä lähtödataa nyt entistä enemmän ja katsoa, koska mulla on se käsitys kanssa, että ne on pikkasen eroa, että tupakassahan on siis kymmeniä tuhansia muita aineita ja nuuskassa on ennen kaikkea se nikotiini plus sitten tietysti paikallinen ärsytys suussa. Mutta että todella, että saataisiin asiallista ja kunnollista tietoa, koska nuuska lisääntyy ja nuoret käyttää sitä entistä enemmän ja koululaiset käyttää entistä enemmän, niin ennen kuin ollaan tilanteessa, että se on yleistynyt niin paljon, että tämmöistä tutkimusta on vaikea aloittaa. Vinkkiä pääjohtajalle.